ensimmäistä kertaa elämässäni, niin mikä on miljonääri. Mitäs siihen sanotte? No, minä olen aina sanonut kaikille, että minusta joku päivä vielä tulee miljonääri, niin tässä sitä nyt ollaan. Oma nimi on seuraava. Törmäsin siis tosiaan Nickiin, Colinin ja Sarahin tuossa raja-alla. Ne tuli eri bussilla, mutta minä olin siellä oottelemassa ja ne tulta siihen topsahti ja sitten oli vähän yllättynyt. Oikeastaan ne ei ollut edes yllättyneitä, koska ne on käynyt aikaisemminkin, niin kaikki hyvin. Seuraavaksi pitäisi tosissaan vaan löytää ne, koska ne tuli toisella kyylillä. Mulla ei ole wifiä eikä mitään, niin vähän vaikea tämmöstä paikasta löytää tyyppejä. Eikä siinä, etitään. En todellakaan osaa sanoa nimeä ikinä oikein. Kaikki taksikuskit on silleen. Joo, nyt ollaan täällä saarella. Saarella täällä on hyvä mennä. Tämä saari on enimmäkseen semmonen kiinalaisten turistien lomakohta. Meillä on tosi hienoja hotelleja paljon. Meillä on vitosella hieno dormi, joka on ihan uusi. Ja me ollaan ainoat ihmiset sinne dormissa, niin se on aika jees. Mutta katsoo, miten kauan viihtyy täällä. Tämä on vähän tämmönen Saigoni. Saigoni on niinku paska. Ei vaan Saigoni on oikeastaan hyvä paikallinen olut. It looks mad. Tilannekatsaus. Elikkäs. Tässä on meidän dormi. Tsekatkaa miten hieno tämä on. Tämä on meillä ainoastaan tällä hetkellä meidän käytössä. Tuossa on minä, tuossa on Colin, tuossa on Nikki ja tuossa on Sara. Ja kaikki nämä muut vuoteet, ne on tyhjiä tällä hetkellä. Hakullista ja maksetaan ainoastaan vitosen yöstä tai ainoastaan ja ainoastaan. Se on periaatteessa paljon, mutta ei se nyt niin paljon ole. Fuck. Mutta siis tämä oli kaikista halvin paikka mihin tulla. Ja tsekatkaa tätä mestaa, meikä näyttää. Reppureissa ja unelma tämä paikka. Täällä tullaan varmaan viihtymään taas hetkeen. Yeah.
Fuck, this is hard. There's things I wish I did. Kinda like. Oh fuck. Ooh, fuck. Somebody stumbled a last cigarette in my. Oh, dude, that was me. I'm sorry. I didn't warn you. Guys, fuck it. I saw. Mun nimi on seuraava. Kello on 8 aamulla ja aikalainen sai pesää. Tämä tässä on Timppa! Minä olen se Timo, joka antoi... Thank you! Nice to meet you, Timo. What's your name? I'm Ilari. Ilari! Ilari, yeah. Ah, okay. I'm Mia. Mia. Don't go home. Ilu. Ilu. No. Mäkät just niinku käytännössä raiskattiin. Räpyi hiuksesta ja kaikkea. Sehän nyt tuli nyt haimaalainen nainen, niin tuota pikkusen pieni kokoisempi kuin minä. Ja sitten minä sanoin, että no minä lähden nyt vittu kävelemään samaan tien. Sitten minä en jaksa tämmöistä yhteyttä lopeta. Timo pummaa rahaa ja minä sain justiin siirrettyä toiselta tililtä sataisen, kun tuli veronpalautuksia vähän sen, niin tuota, meillä on ruokaa tässä sen takia ees.